Jees. Kokeillaan toista Slender-peliä. Sellainen kuin Elementary. Ihan juuri julkaistu. Katsotaan kuinka nopeasti tällä kertaa paskat lentää housuun. Siellähän onkin eka käsi maassa. Menisin sanoa nalle, mutta niinku... Käsihän se siinä. Käsi. Oi. Siellä se nalle on. Pieces. Oi vittu, mee muualle. Ei nalleja voi sanoa paloiksi. Nalle on nalle eikä pala. Pieces. Rest in teddy bears. Katsotaas. You can't hide. Turr! Mami! Niin vittu mee Slenderin hevon perseeseen. Mä en halua kattoo taaksepäin, mä katon silti. Ei ketään. Vittu. Hyi että. Pikkusen on karvat pystyssä. Ja mä en uskon, että noin nyt pääsee säikäyttää mua heti alussa. Tää menee ihan perseelle tää nallepaska. Helvetti. Nalle? Kenelläkään? Missään? Nalle! Tuossa oli joku viesti seinässä, mutta en mä oo kiinnostunut siitä ollenkaan. Mua kiinnostaa vaan nää nallet. Boom! Headshot! Vittu jos saat sinne, et tuolla. Mä veikkaan, että toi ei oo kyllä nalle. Hei. Ei ollu nalle. Ei että. Inhoan näitä nurkkia. Mä niin odotan, että se jos jostain nurkan takaa hyppää se Slender vastaan ja saan sydänkohtauksen jälleen kerran. Onks mä ollut täällä? Tuossa oli vaan tällainen koukku seinässä. I will find you. Slenderkin on käynyt kirjoittelemaan viestejä. Nalle. Ei. Ei taas tää musiikki. Tää musiikki on kyllä niin perseestä tässä pelissä, että... Okei. Help. Ei ollu Slenderia. Onko tää umpikuja? Ei vittu oo tosissas. Ei helvetti. Oho, pääsin umpikujasta pois. Nalleja mulla nyt oli. Oliks niitä 3? Kohta nähdään. Joo, 3 oli, nyt on 4. Hei setä, missä olet? Setä Slender. Slender. I'm home. Taas toi käsi.
Ei ollut Slender. Ei ollut Slender. Ei oo mun peräs. Ei. Ei oo mun peräs. Jaksaa, hei. Mennään vaikka tänne tällä kertaa. Niin tää on tää sama... Oi! Perse, se on ihan seljas kiinni. Tää on tää sama tunneli, mistä mä oon mennyt 100 kertaa. Mä tiedän, että Slender kohta tekee musta lihapullia, että... Oi vitun Slender, hyppää nyt järveen. Mami! Mä menen pihalle karkuun sitä. Et ollu siellä. Aha, se oli siellä. Keep out. Noni, Slender voi pysyä pois. Mä menen tonne. Tää ei jaksa näin juosta, tää vitun luuska. Tuolla olisi yks nalle. Tähän mä nyt sinne pääsen, kun toi vitun reiska on tuolla takana. Tää ei jaksa juosta enää. Hello! Oho, älä katso, ei siellä oo sitä. Mä löysin nallen. Vittu, jos mä menen tänne sitten... Oi vittu! Oho, miksi vitus sä teki noin? Miksi vitus sä teit noin? Oi helvetti sun kanssa, saatana homonaama. Se oli sellainen tällä kertaa.